Arvoisat valmistuvat opiskelijat ja henkilökunta, dear graduates, mina damer och herrar, tervetuloa tähän taideyliopiston Sibelius Akatemian ensimmäiseen koskaan järjestettyyn ja toivottavasti ehkä myös viimeiseen puhtaasti etänä tapahtuvaan kesäjuhlaan. Toivottavasti olette varustautuneet sopivasti siellä näyttöpäätteiden takana. Mulla on itselläni tässä novelleja ja tällainen lasi, jonka kohotan sitten sopivalla hetkellä valmistuvien kunniaksi. A few words on the program of this event to begin with. So it consists of two parts. First, this live stream with some music and short speeches, after which there will be a Zoom session for each department led by the department heads. There's also a session for the non-academic staff and management. Joten toivon, että yhteisen osuuden jälkeen siirrytte kaikki jatkoille aineryhmittäin ja palaamme siihen vielä myöhemmin. I would like to begin this festive event with a piece of music that takes us back to year 2017. It was another exceptional year as we celebrated the 100 years of independence that year. And to celebrate that year, we did a fantastic orchestral tour together with our friends in Juilliard with concerts, symphony orchestra concerts in Helsinki, Stockholm, and New York. And the experience was so strong and the bonds created so strong as well that soon thereafter, the students wanted to continue, find ways in which they could continue the collaboration. And the Versoi ensemble was created. They had their first concert in Merklin Hall in New York 2018, and last year they toured in Finland. And now, as we speak, as I speak here, they should have been touring Washington and New York. But instead, they made a video that we will soon see. And you'll be the first audience ever to see this video, as it has not yet been released. In the ensemble, you will see three of our graduates that we are celebrating today, namely Max Nyman, Sirja Nironen, and Elisa Ridelin. And our illustrious alumni, Osmo Vänskä, music director for Minnesota Orchestra and Seoul Philharmonic, will be conducting the ensemble from his home in Minneapolis with musicians playing on both sides of the Atlantic. So, let's enjoy together Jean Sibelius' Andante Festivo, played by the Versoi Ensemble. Thank you.
Arvoisat valmistuvat opiskelijat, olette onnistuneet saamaan opintonne päätökseen olosuhteissa, jotka ovat olleet paitsi poikkeukselliset, myös hyvin vaikeat, haastavat. Opintojen mahdollistaminen poikkeusolojen aikana on ollut valtava haaste myös opettajille ja koko henkilökunnalle, opintopalveluille ja muulle henkilöstölle, ja haluan sydämestäni kiittää teitä kaikkia uutteruudestanne, joustavuudestanne, kekseliäisyydestänne. Ilman teitä kaikkia tämä ei olisi mahdollista juhlia tänään näitä valmistuvia. Suurin haaste on kuitenkin ollut meidän opiskelijoillemme, joiden kohdalla poikkeustila on osunut elämänvaiheeseen, jossa edistetään muutenkin hyvin vaativia opintoja ja jolla on vaikutuksia pitkälle tulevaisuuteen. Siksi erityisen suuret ja sydämelliset onnittelut teille kaikille siitä, että olette pystyneet edistämään opintojanne näissä olosuhteissa. It has possibly been the weirdest and most interesting and challenging year this community has experienced. The situation I'm in at the moment is a good example of that, speaking to myself in an empty concert hall. We have encountered problems that were beyond our imagination and found solutions that are equally exceptional. Dear graduates, you have been able to finish your studies under circumstances that have been very exceptional. Each one of you have had different challenges, and I know it's been really, really tough for some of you. But you've made it, and now nothing really can stop you. You can be really proud of yourselves. But it hasn't been a challenge only for this community. It's been for the whole world. Looking back at the events during the last few months, it clearly seems that we're at a turning point in many ways. Only this academic year, we've experienced wide climate strikes all over the globe, massive bushfires across Australia, a migration crisis in Europe, and the COVID pandemic with its consequences to our sector. Most recently, we've followed how demonstrators have gathered in many cities around the world to protest against racism and police brutality in solidarity with the US crowds. So I have to say, what a world we have prepared for you, dear graduates. But there's really no room for pessimism. That would just be an easy excuse for passivity and for not taking action. Even with all the worrying developments I referred to, there are strong positive counter-movements as well. When times are rough, it becomes clear what really matters to us, and there's so many good things around us happening. You can see signs of that everywhere as people are offering their help and showing their support to each other. Now we've experienced a world without the possibility to hug each other or dance or play together, without the possibility to hear live music, without the very special non-verbal interaction and sense of togetherness that takes place when making and enjoying music live. All of this have led us to a deeper understanding of the true value of these things. So I don't think there has ever been a greater need for the wonders you can do as musicians, educators, leaders, and researchers. So trust in your visions and bring meaningfulness and beauty to the lives of people that are so much in need of them. Tämä lukuvuosi on tuonut kaikkien vaikeuksien keskellä esille sen, mikä todella merkitsee ja kuinka tämä yhteisö pystyy tukemaan toisiansa. On ollut hienoa nähdä, kuinka pyyteettömästi ja vaivojaan säästelemättä kaikki ovat tarjonneet apuansa niille, jotka ovat sitä tarvinneet, ja miten luovia ratkaisuja on onnistuttu löytämään yhdessä. Kiitos teille kaikille tästä. Olen todella ylpeä teistä ja tästä organisaatiosta. Iloa on tuottanut myös monet etäyhteydet, etäkokoontumiset, kohtaamiset, jotka ovat tuoneet meitä lähemmäksi toisiamme näinä aikoina. Pidetään tästä yhteydestä kiinni. Seuraavaksi valmistuvia onnittelee vuoden 2019 alumni Elina Mustonen sekä professorikunnan edustajina Petteri Salomaa ja Kristiina Ilmonen.
my warmest congratulations to you all on your graduation. With these wise words by William Shakespeare, I would like to wish you all best in the future. We know what we are, but know not what we may be. There is no darkness, but ignorance. Ignorance is the curse of God, knowledge the wing wherewith we fly to heaven. Make not your thoughts your prisons. Be great in act as you have been in thought. To thine own self be true. I wish you a lovely summer. Stay safe. Dear graduates of our university, it is often said that to get a driver's license means that you are allowed to practice driving in public. I think it's the same with university degrees. Now you are fully equipped to practice your art in concert halls and in teaching studios. Congratulations and follow your dreams. Onnea valmistujat. Congratulations. Grattis, you did it. Take a deep breath and be happy. I would like to congratulate all of you for your graduation. And I thought it would be nice to get somebody more here to congratulate with me. So I took us to Jean Sibelius, one of our great alumni, maybe the great alumni, and also the name's patron of our institute. I'm sure that he would also like to wish you all the best and congratulate you together with me and my colleagues, teachers and colleagues in the administration. Thank you for you being here this time, for your achievement, and once more, congratulations. All the best on the beautiful path of music and art. Thanks. No niin, tervetuloa takaisin tänne musiikkitalolle. Seuraavaksi saamme nähtäväksi listan valmistuneista. Ja nyt on hyvä hetki ottaa se lasi esiin ja lämmitellä taputuskäsiä. Voidaan kukin kodeissamme onnitella valmistuneita tahoillamme. Eli siirrymme katsomaan listaa kaikista valmistuneista. Now we will see all the graduates that have received their diplomas today. As you can see, there's quite a lot of graduates this year, even with the challenges mentioned earlier. It's quite astonishing, actually, how we've been able to adapt to a situation like this
and how you've been able to finish your studies. I will myself really want to have the possibility to be together at this moment and give you your degree papers, but I wish we will have that opportunity later. From the Department of Church Music, both from Kuopio and Helsinki, and now from the Department of Conducting and Music Education. And then students from the Department of Voice and Opera Coaching, piano, winds, percussion, harp, strings, and again, music education, master's degrees. Warm congratulations to you all. Now we have also the art management students, the global music masters, and the licentiates and doctorates this spring. Warm congratulations to you all. No niin, nyt on oikea hetki onnitella teitä vielä kerran. Lämpimät onnittelut. Congratulations, dear graduates. Tilaisuuden lopuksi kuuntelemme Coronation Polskan, jonka kansanmusiikki- ja kansantanssialan opiskelijat ja ammattilaiset sävelsivät, sovittivat, tanssivat, soittivat, kuvasivat, miksasivat ja editoivat. Koronaatiohan merkitsee kruunajaista, mikä sopii valmistujaistilaisuuteen hienosti. Eli nyt saatte oman kruununne tästä opinahjosta ja tietysti nimiviittaus tähän meitä kiusaavaan virukseen on myöskin ajankohtainen. J.P. Piirainen, joka on ollut tässä aloitteellisena toimijana, niin on tehnyt tälle Polskalle rungon, jonka päälle kappaleen sanotukset ja stemmat kirjoitettiin hajautetusti yhdessä. Tanssijat ottivat vastuuta tanssin liikekielestä, ja tähän projektiin lähti mukaan lähes 50 tekijää eri puolilta Suomea, aina Lapista, Helsinkiin ja Rääkkylästä Ouluun. Mukana on myös monia meidän opiskelijoitamme ja alumnejamme. Ja ennen kuin siirrytään tähän nauttimaan tästä musiikista, niin mainitsen vielä, että linkit tämän musiikin jälkeen alkaviin Zoom-tapaamisiin, jotka siis järjestetään aineryhmittäin, löytyvät paitsi saamisanne sähköposteista, myös tämän YouTube-videon tapahtumakuvauksesta. Sieltä alta löytyvät ne kaikki ryhmät, jotka kohta sitten tämän musiikin jälkeen aloittavat omat jatkonsa. So you can find links to the Zoom meetings that will follow after the music beneath this video if you have not received them by email. Haluan vielä kerran toivottaa kaikille tässä yhteydessä aivan erinomaisen lämmintä, rentouttavaa ja hyvää kesää. I wish you a relaxing summer break and hope to see you as many as possible of you in the beginning of the next academic year. Hyvää kesää. Seinän sisään.
kysymyksissä. Seinän takana on samanlainen. Koputa seinän koodi, laula parvekkeelta. Yksin yhdessä etäaamiainen. Muista ystäväsi. Eristyksissä seinän takana on samanlainen. Koputa seinään koodi, laula parvekkeelta. Yksin yhdessä etäaamiainen.